kirjoittaa silloin, kun tulin ovesta sisään. Sekään ei ole tuota mitenkään valmiiksi kirjoitettu. Jaakko, sinä olet luopumassa vastuullisesta tehtävästä yrittäjien toiminnassa. Ja me tehtiin semmoinen salainen päätös, että sinua muistetaan tässä vaiheessa, kun olet luopumassa tästä rahastonhoitajan tehtävästä. Ja aina sinua joskus silloin tällöin huumorilla heitellyt ja sinä olet kestänyt minun huumorini, mikä ei välttämättä ole helppoa. Mutta meillä on nyt myöskin yksi yhteinen piirre. Me ei olla hiljaa porukassa. Me tuodaan oma mielipiteemme julki ja sinä sen toivottu esille ja se on aivan oikein, niin täytyy tehdä. Turha sitä on nurkassa jurkuttaa. Silloin, jos toiset tekee jotakin väärin, niin silloin täytyy asiat tuoda esille. Ja siinä Jaakko on ollut hyvä keskustelukumppani. Ja sitten aina, kun on pitäjässä tapahtuu jotakin, niin Jaakko ja Kaino on ollut siellä mukana. Se on myöskin sellainen, mitä me monesti emme arvosta järjestettäviä juhlia. Siellä pitäisi käydä osallistumassa, koska yleisö tekee juhlia. Siitä me olemme Jaakolle nostanut hattua. Vähän salassa kyllä, mutta tulkoon se ihan julkisesti sanoa. Omasta ja Lumikukulla yrittäjien puolesta niin kiitän toiminnasta. Kiitän. Ja toivottavasti jättät niitä kommentteja edelleen, niin mitä olet pitänyt. Joo, kiitos vaan tästä. Mehän ollaan oltu, Marju oli jo silloin mukana, kun 81 Lumikusla yrittäjä perustettiin, että ollaan käytännössä katsottu oltu koko ajan tässä mukana ja tässä viimeisessä syyskokouksessa mä toinkin sen vähän esille, että meidän pitää saada niin kuin, että tämä yrittäjäyhdistys pysyisi aktiivisena, koska kumminkin vähän toistaista jäsentä nyt on Lumikuslan puolella. Ja kyllähän se on niin kuin valtavan tärkein, jolloin meillä on tämmöinen etujärjestö, niin kuin Suomen yrittäjät, mitkä niin kuin nyt tänäkin päivänä ajaa niin kuin näitä. Joku voi katsoa vähän, kun täällä on yrittäjien työntekijöitä, että lomaraha pois ja sitten tämä maksuaika, mikä on mennyt siis. Meilläkin on asiakaskunnassa asiakkaita, mitkä nyt on kylmästi asiakas sanonut, että esimerkiksi 90 päivää on heillä maksuaika. Niin jokainen voi kuvitella se, että suuri yritykset rahoittaa omaa toimintaansa tällä, että niin kun PK-sektorin yrittäjä joudut ostaa raaka-aineet, maksat palkat, sä maksat kolme kertaa jo palkat sillä, ja sitten on vielä kyseenalaista, että haetaanko se tavara. Niin kyllähän Suomen yrittäjät tekee niin kun valtavan hyvää, jolle meillä on tämmöinen etujärjestö ajamassa, niin me on ihan turha narista jossain omassa kahvipöydässä, että näitä asioita ei ajeta eteen, vaikka välillä tuntuu, ettei niitä, että muut ammattialat saa paljon voimakkaammin niitä, mutta kumminkin, niin kyllähän se on niin tärkeää, sen takia se on tärkeää myöskin täällä Lumikuslassa, vaikka me nyt luojaan kuulutaankin, että meillä on tämä oma yrittäjäyhdistys, koska äkkiä me hukutaan tuonne Lohjaan, niin sen takia se olisi tärkeää, että jatkossakin vaan henkilöitä, että sehän nyt oli vähän siinä syyskokouksessa, sit kun mäkin, tai meidän Tuomas nyt tuli tähän, hän ei päässyt tänään tulemaan tänne, mutta ettei meidän nyt sitten meidän sukua tässä jatkamassa, mutta kumminkin, kun piti olla niin ehdokas, mikä myöskin suostui, ja äsken mä puhuin just Juhan Matin kanssa tuossa pöydän Junelin kanssa, että seuraavaa polvea alkaa niin kuin tulemaan. Sillä me saadaan tämä säilytettyä. Mutta kiitos vaan tästä. Kiitos kaikille.